Miehen kanssa, että kun meillä on ne 10 alkiota siellä pakkasessa, että me katsotaan nyt nämä 10 ja sit se olisi niinku siinä. Miksi se onnistuisi 3:lla kertaa, se onnistuu nytkään? Ja se voi tietää onnistuu sitten ikinä. Nyt jos pitää kertoa, että nyt on hoidot päällä. En mä töissä kerro. Sitten ne rupeaa kyselemään hullunlain. Ollaan vaan ihan oikeasti niin kuin lungisti. Eikä miettiä, koska mietin, mikä iso pudotus sitten on, kun ultrassa ei olekaan mitään. Kellä kulta, sillä onni. Mulla kulta, mulla myöskin onni. Kaiken 12 munasolua löytyy. Maailma. Joo, saadaan suurperhe. Joudutaan nostamaan 2 tila-autoa, jos kaikista tehdään vauva, kun niitä tulee sitten 12. Onko se mulla normaali, jolla ei tule minkäännäköistä vuotoilmahormonia? Ja sitä ei tullut ihan vähän. Toiset tekee monta aborttia ja toiset ei saisi yhtä alulle. Joo, kyllä se ikävä kyllä niin on, että ei siellä ole sitä sikiö tullut näkyviin.